Toi vasuri on semmonen tosi nopee. No nyt ollaan lauantaiprojektin kuvauksessa ja meillä on vieraana Eva Wahlström. Joo. Milloin sanotettu seuraava matka? Nyrkkeilyhanskat kädessä on todella vaikea kävellä käsillä. Nyrkkeilyhanskat kädessä on todella vaikea avata se valusta, jos on hätä. Semmoinen asia, mitä ei voi tehdä nyrkkeilyhanskat kädessä, on keskisormen näyttäminen.